Hyvää tammikuista päivää vaunulenkillä. Tunnekehon aakkosista, Elina morjesta. Mulla on esitetty sellainen toive Facebookin kautta, että voisitko kertoa enemmän niin kuin sisäisestä lapsesta. Ja se on mielestäni niin äärimmäisen hyvä aihe ja tärkeä, että se menee tähän tunnekehoon ehdottomasti. Koska kaikki, mitä me ollaan kohdusta asti koettu, kuultu, tunnettu, niin se on meidän kehossamme jonkinlaisena muistijälkenä. Ja sitten nämä elämän suuret jutut tietysti vielä kovempana tai kovemmin siellä. Ja itse ehdottomasti olen tehnyt tätä tunnetyöskentelyä just niistä lapsuudenkin ajan asioista ja käynyt suhdetta vanhempiin läpi. Se on mielestäni tosi tärkeä osa tässä nyt sitten, kun käsittelee sisäistä lastaan. Ja, joo, itselläni on sillain kuitenkin aika se lapsuus ollut sellainen maalaisankarassa kurissa kasvanut. Työtä on pitänyt tehdä ja näin. Ja siellä on ollut hieman jopa väkivaltaakin ja aika paljon meidän sukulinjassa on myös alkoholismia. Ja monien asioiden kanssa lapsuudessa on joutunut käymään läpi niin sanotusti niitä, koska sieltä on sellaisia muistoja kehossa, jotka on ollut aika lamaannuttaviakin. Ja mä kävin tietoisesti niin kuin life coachin avulla. Se johdatti mut sinne lapsuuteen takaisin ja tiettyihin tilanteisiin. Ja mä itse annoin itselleni sitä rakkautta siinä tilanteessa, hoivasin. Ja, tai jos yhdessä tietyssä tilanteessa. Ja silittelin ja annoin hänen pienelle Elinalle sitten rakkautta ja hoivaa. Ja muutenkin se on niin kuin eheytynyt se itseeni, se suhde tosi paljon, kun on käynyt tunnetasolla niitä lapsuuden muistoja läpi. Ja sitä, miten niin kuin kaikki lapset oikeasti janoaa ihan älyttömästi kosketusta, rakkautta, ymmärtämistä. Ja omassa kasvatuksessani näitä yritän tosi paljon vaalia sitten. Ja omien lasten kautta on päässyt siellä siihen vielä. Ja tähän lapsuuden sisäiseen lapseen liittyy tosiaan ne vanhemmat mun mielestä tosi vahvasti. Tai vanhempien puute. Ja mun mielestä on ehdottoman tärkeää antaa vanhemmilleen, isälleen ja äitilleen tavallaan anteeksi kaikki, mitä on kokee, että on tehnyt väärin tai on niin kuin kohdeltu väärin. Ja se ymmärrys, että he tekevät, ovat tehneet ja kasvattaneet sieltä käsin, minkälaisen niin kuin kasvatuksen he ovat saaneet. Ja se on varmaan ollut vielä 100 kertaa kauheampia näin. Ja siellä tapahtunut monia asioita, niin kuin omatkin vanhemmat on nyt se suurta ikäluokkaa sodan. Pappa oli muun muassa sodassa, että siellä niin kuin on tuotu niitä sotatraumoja sitten kotiin. Ja se anteeksi antaminen ja tavallaan sen oman vanhemmankin sisäistä lasta rakastaminen ja empatia ja sympatia, niin se varmasti vie niin kuin itseä eteenpäin tosi paljon. Mä ainakin koen, ja nykyään mulla on aika mutkattomat suhteet omiin vanhempiin sitten, että ei oo niin kuin mitään enää suurta tunnekismaa. Ja välillä ne tuntui, että ne oli ihan kokonaan poikki, mutta kun käsittelin sitä omaa sisäistä lasta, niin asiat alkoi muuttumaan. Ja totta kai tälläkin hetkellä tämä tunnekehon aakkoset, niin totta kai se liittyy myös niin kuin lapsuuden juttuihin sitten hyvin vahvasti ja siihen tunnekehoon, mitä ollaan koettu erilaisissa jutuissa vuosien varrella. Ja musta tuntuu, että mä siellä Roosen terapiassa on nyt päässyt hyvin myös kiinni taas noihin vanhoihin muistoihin ja sellaisiin suruihin ehkä, mitä en ole muistanutkaan, että on ollut olemassa. Mutta se, että sä pystyt itse, sitä on niin kuin sen sisäisen lapsen kanssa, niin mun mielestä se on vähän turha odottaa ulkopuolista
hoivaa sille. Eli se on kyllä just sun oma tehtävä ja mun oma tehtävä antaa sitä hoivaa, sympatiaa, ymmärrystä, rakkautta sille omalle sisimmälleen, sille omalle pienelle lapselleen, ja niin kuin koko ajan tälle isommallekin ihmiselle, ja ymmärtää siitä, että ihmisiähän me ollaan tässä vaan, ja kaikilla on ne omat haasteemme ja omat tunnekokemuksemme, ja, mutta eteenpäin pääsee vaan näissäkin asioissa niin se hyväksynnän ja rakkauden kautta. Ja kaikkien niiden negatiivistenkin tuntemuksien hyväksynnällä. Ja haluan vielä painottaa, että vaikka se näyttäytyy se vanhempi siinä, että se on niin kuin vaikka tuhonnut sen oman lapsuuden, voihan siellä olla, että on kauhean, itsellä nyt ei mitään kauhean dramaattisia asioita ole käynyt, mutta sellaista tietynlaista, että tunnejäykkyyttä voisi sanoa, että on ollut omassa perheessäni, että ei siellä kyllä ole tunteita näyttetty, mutta kuin ehkä vihaa. Ja totta kai on saanut hyvää hoivaa, mutta uskon, että aika monella suomalaisessa kasvatuksessa on sitten tämä sama asia, että tunteita ei saa näyttää ja sitten se varsinkaan te negatiivisia ja ei osata surra omassa niin kuin sukulinjassani. Esimerkiksi mä en ole omien vanhempien nähnyt ikinä itkevän, en ikinä, edes hautajaisissa. Ja se on mielestäni itselle ollut sit sellainen myöskin tutkailun paikka, että kun tuntuu, että se suru on jonkun kaiken alla, mutta nykyään mä aika paljon olen itse oppinut jo itkemään, en ehkä muiden seurassa, mutta tosi paljon sitten näillä lenkeillä ja yksin sitten varsinkin, niin se vapauttaa kyllä tosi paljon. No niin, tulipas pitkä jaarittelu tästä, mutta kun tää on niin laaja aihe, tää on tosi tärkeä aihe, tää on ihana aihe. Kiitos siitä kysymyksen lähettäjälle, tai että otit asian esille, koska ehdottoman tärkeä. Mutta rakkautta, hoivaa, empatiaa itsellenne ja läheisillenne sitten. Tuota noin. Olisi mukava kuulla kommentteja, kysymyksiä ja ihan niin kuin mä oon saanut yksityisesti, mutta kun laitan näitä videoita YouTubeen ja Naiseuden voiman Facebookiin, Naiseuden voiman yhteisöön ja jaan muutamia aina omilla Facebook-kotisivuillakin, niin olisi mukava kuulla kommentteja ja oliko tässä mikään esimerkiksi tässä pienessä videossa sellainen, mikä suhun niin kuin ehkä sait apua tai ymmärrystä tai jotain. Kommentit on aina tosi tervetulleita ja tietysti otan vastaan myös parannusehdotuksia. En ole näiden videoiden tekemisessä missään huipputasolla, mutta näin. Hauskaa päivää sulle. Moi moi!